Ketä täällä on? Täällä on... Täällä on... Juho? Joo. Hävyisen jätkä. Nyt täällä on tämmönen... Varta Jesus. Elikkä... Isäntä itse. Ich bin das Jesus. Täällä on kermat. Sensei tuli siihen tilanteeseen. Nyt ei jalota enää. Se on hyvä. Kermat. Kaikki lähti pääsäädöt ja nivelkivuut. Hyvä. Bissen. Pari bissää. Pari bissää. Mr. Piotr. Tysmä. Koitan tulkata. En tiedä, ei käänny kieli niin paljon, että sais mitään selvää. Mister Janne. Ja Mister Kamera. Mister Kamera. Very good. Nuclear power camera. Very good. Se on lähinnä pölykeä. Juhannus 2013. Meinaatko? Oisko? Mulla on lähinnä sylty keha. Mitä saattaa? Alkaa näet se ei ennen. On ja siellä yksi. Karvalla. Ai saa! Lähtikö? Lähti se saatana juuri. Elekää viekö. Ei, vittu, ainoa mitä on tullut mieleen, kun kävelin tuolta tänne päin, niin turpoa eikoa, mut turpoa. Lentää pitkään sylkipääsille. Ei vittu, miten tää toimii? Joo, näitä muita ei ole. Muita ei ole. Lähinnä kahdelle videolle paino. Helmalta soiko nyt? Helmalta. Se on samaa.